Viiveen. Mihinkä on Janne menossa? Janne on menossa swing-johtoryhmään ensimmäiseen kokoontumiseen. Jyväskylän yliopiston tämmönen aika käsittääkseni iso projekti innovaatioympäristöjen kehittämiseen ja niiden synnyttämiseen tässä Keski-Suomen alueella. Niin sinne johtoryhmään sain kutsun tuossa jokin aika sitten. Ja nyt on ensimmäiseen kokoontumiseen menossa tosiaan banaanipuku päällä. Okei, mistä tällainen idea tuli? No se tuli se ajatus siitä, että mulla on pieniä niin kuin pelkoja tämän suhteen, että minkälaista tämä työskentely tulee tässä johtoryhmässä olemaan. Että mua on peloteltu siitä, että tässä ei ole niin kuin vaikutusmahdollisuus. Mä oon ainut yrittäjä tässä koko ryhmässä, muut on niin kuin julkisen sektorin edustajia, niin on semmoinen pelko, että mulla ei ole, niin kuin, ei ole mahdollisuutta vaikuttaa siihen, että mitä siellä oikeasti, mistä siellä puhutaan ja onko siitä jotain hyötyä niin kuin mun näkökulmasta vai ei. Niin mä ajattelin, että no mä tein tämmöisen hätkähdyttävän jutun ja laitan tämän banaanipuhun päälle, niin ehkä mua kuunnellaan sitten vähän tarkemmin, että mitä mä sanon ja ehkä mä pystyn muuttamaan sitä vuorovaikutussysteemiä, mikä siellä on, niin vähän positiivisempaan suuntaan ja semmoinen turha pönöytys ja jäykistely pois, vaan puhutaan niistä asioista, mitkä on merkityksellisiä, puhutaan suoraan sydämestä ja tehdään asioita niin, että tämä maailma muuttuu paremmaksi paikaksi. Okei, hei, mulla on hyvää miittiä tänne Jyväskylän Agoraan. No niin, kiitos. Moro.